Pyörällä. Pitäis olla vaan viisissä pistää lippit toihin päin. Pystyy näkijä. Ehkä joku 15 tuntia 18 tuntia. Kyllä se on siinä 17 paikkeilla. Päivässä. Päivässä. Viikossa. Niin. 11 tai yhden mais siinä. Joo. 12. Siinä puoli 11 tuli. Okei. Okay. Sanokaa joku semmonen monelta, kun teidän pitäis mennä nukkua. 10:00. Joo, 10:00.